No niin, ja tervetuloa taas Suoraa puhetta verkkokaupasta ja maksamisesta podcastiin. Ja Dinosaurus voisikin esitellä meidän tämänkertaisen vieraan. Yes. Eli tervetuloa Arhi Kivilahti, työelämäprofessori, kaupan alan asiantuntija, mitä näitä titteleitä, mitkä... Kaikkea mahdollista. Niin, kyllä. Tosiaan tervetuloa. Ja jos vielä itsestäsi niin vähän kerrot, että mitä teet tällä hetkellä, vähän historiaa, niin kaikki varmaan kiinnostaa. Toki on ollut paljon esillä muutenkin, mutta lyhyesti. No joo, kiitos kutsusta. Eli tällä hetkellä, en tiedä onko nyt sitten analyytikko tai kommentaattori tai mikä ikinä markkinakäsien heiluttaja, niin yritän seurata kaupan alaa mahdollisimman laajasti, kirjoittaa, kommentoida, analysoida. Ehkä se tietyllä tavalla liittyy myös siihen, että alun perin mä uskoin, että musta tulee tutkija ja semmoinen, että yrittää ymmärtää tutkimuksen kautta maailmaa. Sitten silloin se oli vielä TKK, niin kuin insinöörimaailmaa, kiinteistötaloudesta aloitin ja sitten pikkuhiljaa kaupan kiinteistöjä ja kauppakeskuksia. Ja sitten siinä yhden tutkimushankkeen myötä tuli mahdollisuus muuttaa Englantia, asuttiin Oxfordissa 2010, mä olin siellä vierailevan tutkijana ja sitten piti ruveta tekemään väitöskirjaa ja siellä oli semmoinen ihmeellinen asia kuin ruohonverkkokauppa, että se on kuitenkin Lahden kokoinen kaupunki ja siellä näki joka päivä monta, niin kuin kaikkien kauppaketjuja ja autoja ja kyllä nyt tiesi, että internet on olemassa, mutta että se ruokakaupassa Suomessa se ei ollut käytännössä olemassa, niin sitten siitä mä rupesin sitten syventyä, että miten ruohonverkkokauppa on Englannissa syntynyt ja kehittynyt ja ei tullut tutkijaa, päädyin sitten 10 vuotta sitten Solitalle. Ja siellä mä olin muutaman vuoden konsulttina, mutta en nyt ollut oikein konsulttikaan. Ja sitten yhden hankkeen myötä päädyin sitten Keskolle, mikä se oli joku päivittäistavarakaupan digitaalisten palveluiden ja muiden myymisen strategia tai joku tämmöinen yhtä tiivis, ytimekäs nimi. Niin mutta sitten mun vastuu sen projektin pohjalta myös osin niin oli lähteä rakentamaan K-ruoka.fiitä. Ja toki sitten toinen siinä tavoite sillä meidän porukalla oli saada joku, miten sanoisi, keskisuuri, mielellään suuri kauppias kiinnostumaan ruoaverkkokaupasta. Et silloin kun mä olin perehdytyskeskusteluissa jossain kauppiaiden kanssa, niin sieltä tuli usein, että näistä 4 ei kyllä sitten kerätä ruoaverkon kauppaa. Mutta niin sitten vaan kuitenkin 2 ruvettiin keräämään ja sitä siinä tehtiin muutama vuosi. Sitten se oli vähän sitä startup-pöhinän aikaa, että varmaan just, mä en osaa, onko Voltti on nyt 10-vuotias, että se oli varmaan Voltti oli ruvennut tulemaan ja sitten teollisuudesta, elintarviketeollisuudesta kuuli paljon, että muissa Pohjoismaissa on. Silloin oli vielä Colonial-niminen Norjassa ja sitten Ruotsissa Mathem ja Nemlig Tanskassa. Ja ne oli kaikki myynniltään isompia kuin Keskon tai S-verkkokaupat. Niin sitten siinä 2 entisen keskolaisen kanssa oltiin sitä mieltä, että kun nämä K-kauppiasyrittäjätkin pystyy tehdä verkkokauppaa, niin tottahan mekin voidaan tehdä. Ja toki me ei ehkä tajuttu ihan kaikkea hankintaan liittyviä kysymyksiä, mutta tehtiin mä tein Shopify verkkokaupan ja sitten todettiin, että me ei oikein saada mistään hankittua järkevää hintaan, niin sitten ostettiin Olarin Prismasta ja kerättiin sieltä ja toimitettiin lähialueelle. Ja asiakkaat saatiin oikeinkin rohkaisevasti, mutta sijoittajia sitten ei sanonut. Ja nyt mä oon sitten ollut reilu 6 vuotta itse. Alkuun enemmän konsulttia, nyt sitten viime vuodet enemmän sitten kirjoittanut, analysoinut, haastatellut kauppaa ja sitten seminaaria järjestää. Mutta Kaupan tila-nimisen sivuston kautta mä yritän nyt sitten ymmärtää kaupan alaa, jos näin voi sanoa. Onko se konsulttityö keskittynyt ruoaverkkokauppaan vai ylipäätään vähittäiskauppaan? No varmaan se oli enemmän sitten just silloin esimerkiksi kun korona alkoi, niin sitten tietenkin ruoaverkkokauppa kiinnosti. Jos kun korona vähän hävisi, niin sitten se ei kiinnostunut. Ja sitten se oli ehkä enemmän aika lailla erilaisia projekteja. Muuten mä oon ehkä havainnut, että mulle luontevampaa on tuommoinen kirjoittaminen ja muu kuin ehkä semmoinen perinteinen konsulttimyynti. Ja kyllä mä jonkun verran vielä käyn puhumassa ja jotain satunnaisia selvityksiä teen, mutta enemmän yritän koko ajan tätä kirjoittamista. Ja on tässä semmoinen ikuisuusprojektikin ollut, että on tehty Pitkäsen Joukon kanssa kirjaa Stockmannin 2000-luvusta
Mutta se on nyt viimeistelyä vaille valmis, mutta se on tosi kaikista vaikein prosessi. Eli se ei tule vielä isänpäiväksi. No ei tule, eikä tule jouluksi. Mutta jos vaikka sitten vuoden päästä jouluksi. Sanotaan, että tarina on kirjoitettu auki ja aika iso osa siitä, mutta tiettyjä henkilöhahmoja pitää syventää vielä ja tapahtumia. Mutta idea on siis 2000-lukua käsitellä, että miten Stockmannin aika siis sinällä ehkä Suomessa vähän väärin ymmärretty, että kuinka valtavan suuri Stockmann oli suomalaiseksi yhtiöksi. Ja mitä sitten, siitä on tietenkin paljon kirjoitettu, että mitä sitten tapahtui, mutta aika vähän siitä on sitten aidosti niin kuin ymmärretty, että mitä siellä tapahtui. Ja paljon puhutaan, että muutosjohtaminen on vaikeaa, mutta siinä oli kyllä 150-vuotias firma, joka veti 180 astetta niin kuin ehkä 2 vuodessa. Ja se on nyt hyvin eri yhtiö kuin 2000-luvun alkuvuosina, mutta ei siitä sen enemmän. Joku kaunis päivä sekin on sitten valmis. Odotellaan sitä. Niin, mitä sä veikkaat, että mitä Stockmannille tapahtuu nyt seuraavien 2 vuoden aikana? No varmaan iso kysymys on, että milloin Lindex ikään kuin pääsee eroon Stockmannista, että tokihan Stockmann aikana osti Lindexin nimenomaan laajentaakseen sitä Venäjän riskiä länsimaihin. Siellä oli ilmeisesti jo, niin kuin, en tiedä, peräti 90-luvulla niin kuin tutkittu erilaisia vaihtoehtoja länsilaajentua ja on tanskalaisia, ruotsalaisia tavarataloyhtiöitä mietitty, että ostetaan. Mutta Lindex oli sitten siihen hyvä tie ja tietenkin nyt sitten taas Lindex on sitten se yhtiö, mutta varmaan se, paljonhan oli jo spekulointia, että jotain uutisia tulee, no niitä ei ole tullut, vaikka aikarajat on paukkunut monta kertaa, niin varmaan se iso asia, että nyt kun heillä niin kuin selkeästi alkaa näyttää, että se tavarataloliiketoiminta niin vihdoin olisi kannattavaa, että onko siellä nyt 5/4, kun tulos on tappiolla, mutta parempi niin kuin tyyppisesti, ja oliko se 12 kuukauden jakso, se on jo plussalla, niin varmaan siellä odotetaan, että se on sitten tukevasti plussalla, niin sittenhän sen saa myytyä, että ei tarvitse antaa kenellekään, niin kuin Kesko antoi Anttilan, tai sitten se voi vaikka niin kuin eriyttää siitä Lindexistä. Nämä voi olla vaikka 2 eri pörssiyhtiötä, jos Stockmann niin kuin elää omillaan. Mutta varmaan ne sitä, tämä on ihan niin kuin spekulointia, mutta et sitä varmaan sitten niin kuin odottaa. Hyvä. Hypätäänkö sinne ruoan verkkokaupan puolelle? Ehkä puhuttiin siitä, että se on ollut tai tiedossa on, että se on aika paljon perässä ulkomaita ja edelleen, niin mitkä sä näet, että mitkä ne niin kuin isommat syyt siihen on ja tuleeko se lähteä siitä nyt nousu, jos sä nyt perustaisit uuden ruoanverkkokaupan, niin olisiko tilanne täysin erilainen, mitä se oli silloin? Ei se erilainen olisi. Sanotaan, että paljonhan niin kuin suomalaisessa kaupassa ajatellaan, että suomalaiset haluaa ostaa kivialasta ja suomalaiset haluavat hypistellä niitä avokadoja ja muuta. Se on mun mielestä niin kuin osoitettu jo moneen kertaan, että kyllä suomalaiset ostaa kotiin kuljetettuna oikein mielellään, jos se kokonaisuus on järkevä. Jos ei muuta, niin Woltti varsinkin on osoittanut sen. Oda oli, heillähän niin kuin kaikki meni oikein hyvin ja he ei kaatunut mihinkään Suomeen liittyvää, vaan täysin niin kuin omiin kengännauhoihin. Niin, se oli hyvin lyhyen aikaa vielä. Se oli hyvin lyhyen aikaa. Koko lanseeraus, oliko se vuoden, vähän niin kuin reilu, niin sehän meni juuri niin kuin he suunnitteli, mutta ongelma oli, että suunnitelmat muuttui, kun tuli uudet omistajat ja rahalle tuli hintaa ja niin edespäin. Ja se, että he lopetti Suomessa ja Saksassa käytännössä samaan aikaan, niin se osoittaa sen, että kyse ei ollut niinkään niistä markkinoista, vaan kyse oli se, että raha loppu, tuli uudet omistajat ja ne antoi uudet ehdot. Mutta Suomessa niin kuin selvästi osataan, halutaan ostaa, mutta enemmän ehkä on, eihän siis, sekin on hyvä sanoa, että eihän se missään maailmalla ole niin kuin mikään dominantti tapa ostaa ruokaa. Mutta toisaalta, jos ajatellaan, että Hollanti, Englanti on esimerkiksi maita, mistä aika usein suomalaiset käy katsomassa, miten siellä tehdään asioita. Toki ne on maantieteellisesti niin kuin tiheys on erilainen, mutta siellä niin kuin Hollannissa varsinkin hypermarketit näyttää hyvin samalta kuin suomalaiset. Ja siellä on kuitenkin sitten Ahold, joka on niin kuin kansainvälinen, mutta Hollannista ponnistava, niin heidän Euroopan toiminnoissa yli 20% tulee jo verkosta niin kuin ruokamyyntiin. Tesco Englannissa, joka on toki tehnyt sitä jo 30 plus vuotta, niin heillä on 14% vissiin ja Englannin selkeästi suurin. Kun tätä sitten vertaa, että siitä pitää ottaa 1 pois, että niin kuin puhutaan suomalaisten osuuksista, niin kyllä se niin kuin tulee ja ehkä se iso asia, mitä mä oon yleensä yrittänyt niin kuin käyttää, kun ehkä siihen ei alalla suhtaudutakaan niin kuin suurella makaumuksella, niin
ruokakaupassa tai kaupassa ylipäätään on ollut tämmöisiä, niin kuin, jos katsoo reilu 100 vuoden kaarta, niin tai oikeastaan 200 vuotta melkein voi ottaa, niin siellä on tiettyjä tämmöisiä niin kuin uusia aaltoja, jotka tulee. Ne tuo yleensä myös aika uusia toimijoita. Et se ensimmäinen oli tietenkin, niin kuin, tai yksi ensimmäistä oli tavaratalot, jotka tuli kaupunkien keskustoihin. Siellä oli lähinnä rautatiet ja tämän tyyppiset ihmisten muuttaminen keskustoja, jotka mahdollisti sen pikkuhiljaa semmoisen kulutusyhteiskunnan syntyminen. Sitten tuli itsepalvelukauppa ruokakaupassa, se tuli Yhdysvalloissa ennen sotia, Suomessa sitten sotien jälkeen. Ja se toi uudet toimijat. No ne oli sitten vähän tietyn tyyppisiä niin myymälä, mutta sitten jossain vaiheessa 60-luvun Ranskassa tuli hypermarketti, joka oli taas sitten vielä isompaa ja niin kuin tehokkaampaa. Ja Suomessa se löi sitten läpi niin kuin käytännössä 90-luvulla. Mutta hypermarket ei ole mikään viimeinen konsepti niin kuin ruokakaupassa. Ja verkkokauppa on monella tapaa tehokkaampi tapa järjestää. Et jos ajattelee niin kuin hypermarkettiakin, niin siellä on aikamoinen määrä ihmisiä ja se on kuitenkin paikallisesti aika rajattu se myynti, mitä yksi hypermarketti myy. Et ei niin kuin edes Kaaren Prisma ei myy hirveän, niin kuin asiakkaat ei tule hirveän kaukaa. Ja se, että verkkokauppa taas sit pystyy nämä asiat tehdä tosi eri tavalla. Sieltä puuttuu tosi monta työvaihetta, puhumattakaan mitä se on asiakkaan silmiä, ei tarvitse mennä mihinkään. Niin, käytännössähän se on tulee kotiovelle. Niin, ja se on varasto käytännössä. Niin. Kauppa. Ja että se on niinku, mutta ongelma on se, että olisit kyse Odasta tai Piknikistä Hollannissa tai melkein mistä hyvänsä ruoan, niinku puhtaasta ruoaverkkokauppiaasta, niin Oda esimerkiksi on 300 miljoonaa Norjassa, mikä on nyt ruoaverkkokaupaksi sinällään paljon, mutta sehän ei ruokakaupaksi niinku yhtään mitään. Niin sitten kun se on 3 miljardia, niin sitten se alkaa olla niinku, se on Suomen Lidlin kokoinen. Kyllä. Joka on sekin kuitenkin haastaja mihin tahansa Pohjoismaahan, niin sitten kun se on 3-4 miljardia, niin sitten se liiketoiminta on niin kuin aidosti kannattavaa ja se on niin kuin ihan erinäköistä, kun ne ostovolyymit ja logistiikan volyymit on ihan erilaisia, koska ruokakaupassa se niin kuin volyymi määrää kaiken. Ja se, että se malli on nyt tehokas ja se on niin kuin miltei kannattava, niin se ei ole niin kuin vielä siis totta kai se on hyvä, että se on kannattavaa, mutta se olennainen kysymys, mitä se on sitten, kun se on 10 kertaa se koko luokassa, mitä se tulee joskus olemaan, niin sitten se on hyvin erinäköistä niin kuin se kannattavuus ja se, että onko se järkevää. Tämä on niin kuin periaatteessa hyvin samanlainen kehityskulku, että kyllähän niin kuin 90-luvulla Yhdysvalloissa, 2000-luvun alkuvuosin Englannissa naureskeltiin, että toi Amazon on non-profit, että sehän ei tee ikinä tulosta ja ei sitä verkossa voi kannattavasti. Ja just viime yönä Amazon raportoi ja hän tekee maailman suurin tulosta kaupan yrityksistä. Varmaan jopa ilman AVS suurin tulosta, niin että kyllä se on niin kuin ihan hirveän kannattavaa. Ja se vaan, että missä vaiheessa ne niin kuin mittakaavaidut alkaa lyödä. Ja ruoaverkkokaupassa nyt ollaan se 10-15 vuotta sitten niin kuin erikoiskaupan niin kuin elektroniikkaa, kirjoja ja tällaisia perässä. Onko muuten tietoa siitä eikö Odahan rakenti, oliko se ainakin Nurmijärvellä? Niin Vantaalle. Vantaalle. Joo. Joo. Mihin kelle ne myy? Alkoiko joku hyödyntää sitä? Mun käsittääkseni siellä ei ole ketään. En ole varma. Koska siellähän pitäisi olla valmis infra periaatteessa. No siellä on nyt varmaan jo kilut ja kalut viety pois. Mutta siinä olisi ollut periaatteessa niinku erinomainen paikka lähteä niinku ihan täyteen vauhtiin. Mutta Suomessa nyt ei ole kauheasti toimia, ketä se olisi sit niinku suuresti kiinnostanut. Joo. Toki S on ilmeisesti rakentanut jokseenkin samanlaisen yksikön, jokseenkin aika lähelle, mutta toki ne meni kai ajallisesti sitten, että ei se hokelannut, investointipäätös oli varmaan tehty jo ennen kuin Oda poistui markkinasta, mutta Odahan on nyt siirtynyt tavallaan siitä, että he niin kuin myy ruokaa verkossa, niin he on laajentanut ihan niin kuin englantilainen Ocado, niin siihen, että he myy myös sitä alustaa. Ja he kovasti nyt mainostaa, kuinka he on niin kuin maailman ennätystehoa. Onko vielä mahdollista, että se tulisi vielä takaisinkin tässä? No sanotaan, että silloin kun ne viimeksi tuli, niin niillä oli rahaa niin, että ranteet pakottaa siinä vaiheessa, kun ne tuli, ja ne halusi investoida siihen, että on vähintään sittarihinta-tasoa. Mutta ongelma on se, että kun Suomessa ei ole mistä ostaa. Sä et voi ostaa mistään kilpailukykyiseen hintaan, niin kuin Prisma ja Sittarin kanssa. Niin sitten niiden pitää kaataa kamala määrä miljoonia, että se hinta niin kuin tippuu tarpeeksi. Et sitä ei pysty niin kuin ostamalla tehdä, niin mä luulen, että nyt ei niin kuin ihan lähivuosina ole semmoisia määriä rahaa kenelläkään. Mutta siinä vaiheessa,
kun he on sen 3, 4, 5 miljardia, ja se liiketoiminta on ollut vuosia kannattavaa, ja nythän he on vielä, kun he on Ruotsissa ja Norjassa, koska he yhdistettiin ruotsalaisen verkkokaupan kanssa, niin siinä vaiheessa se voisi olla huomattavasti fiksumpaa, kun he saa sen kokonaisuuden. Siinä menee varmaan 10 vuotta, 50 vuotta, että se kokonaisuus on niin kuin iso ja kannattava. Ja sitten se on ihan erinäköinen, koska Suomeen käytännössä niin kuin uuden kivijalkatoimijan on ei mahdotonta, mutta vaikeata. Se on niin kuin hirveän vaikea kenellekään perustella, että hei, tuu Suomeen perustaa myymälöitä, koska meillä on aivan valtava määrä myymälöitä. Suomessa on ruokakauppaa noin 40% enemmän per asukas kuin Ruotsissa. Et pelkästään Keskolla on hypermarketteja melkein yhtä paljon kuin heidän ruotsalaisen verrokin Iikkalla, joka on tuplasti isommassa markkinassa, huomattavasti isommalla markkinaosuudella. Et meillä vaan on niinku ihan kamalasti myymälöitä, niin se, että Helsingin seudulle rupeaa rakentamaan myymäläverkostoa, niin on aika vaikea löytää hyviä kauppapaikkoja. Pitäisi tehdä sitten jotain tosi eri tavalla. Verkkokaupallahan tietenkin tätä ongelmaa ei. Toki joku voisi tulla ja ostaa Tokman, niin sillähän on verkostoa, mutta se on tietenkin kallista. Miten sä näet tämän Suomen logistiikan haastavuuden? Sehän on perinteisesti ollut sellainen, että ruoan verkkokauppa sakkaa, koska Suomi on niin harvaan asuttu maa ja kaikki on niin vaikeaa. Ja näin on siellä vaikea. Niin. Ja siellä toimii. Siellä se toimii toki, se on hyvä tunnistaa, että ei se toimi koko maassa. Norjassa nyt varmaan pitäisi helikopteri viedä, että voisi koko maassa, mutta kyllä mä uskon, että Suomessa se alkuun tietenkin tulee olemaan niin kuin tämän kolmion sisällä Helsinki, Turku, Tampere, mutta kyllä sitten niin kuin semmoinen paikka, missä sanotaan, että Voltti toimii, missä on isohko hypermarketti, saatika 2, mitä ne on nyt melkein aina, niin kyllä semmoisella paikalla voi ruoaverkkokauppa toimia. Et mun mielestä hyvä esimerkki on tämä Odan omistama Mathem, joka Ruotsissa toimii, niin heillä oli aikaisemmin Tukholmassa ja Göteborgissa varasto. Heidän operaatiot nyt ei ollut ehkä tehokkaimmat, niin Oda sitten rupesi tehostamaan sitä, niin he sulki sen Göteborgin, mutta he ei sulkenut Göteborgin toimintoja, vaan he sulki vaan varaston. He he kerää yöllä Tukholmassa tilaukset ja he ajaa isolla rekalla Göteborgin yön aikana ja aamulla se jaetaan siellä autosta. Sinällään he pystyvät niin kuin toimii. Ehkä Helsingistä Ouluun nyt voi olla vähän kauas lähteä, mutta sitä pystyy tekemään aika sitten kuitenkin jo nykymittakaavassa. Saatikaiset, kun puhutaan miljardiliiketoiminnasta, niin sitten erilaisia niin keskuksia voi rakentaa ihan eri tavalla. Et kuitenkin vaikka tässä Sodan mallissa, niin yksi keskus, kai se on niin 300-400 miljoonaa, mitä se pystyy niin puskemaan läpi, niin sittenhän niitä vaan rakennetaan uusia. Mutta se on kuitenkin sitten 6 Prisman kokoinen. Kyllä. Oletko seurannut niin niche-puolta, että esimerkiksi Fiksu Ruoka, joka nyt avasi ensimmäisen myymälän tuonne Espooseen ja ilmeisesti ihan talousluvuista en tiedä, mitä ne viime vuosina on ollut, mutta ainakin panostaa ilmeisesti kasvuun. Niin ihan mielenkiintoinen, oletko seurannut sitä? No joo, Fiksu Ruoka on tietenkin mielenkiintoinen niin kuin positiivinen yritys. Toki heilläkin se kannattavuus ilmeisesti on niin kuin kovasti nyt ollut työn alla. Mitä mä ymmärsin heidän puheista, niin se myymälä on A, ylittänyt odotukset ja B, alusta asti ollut kannattava, toisin kuin verkkokauppansa, mikä on nyt siis ilmeisesti Suomi on nyt kannattava, mutta joo, tietenkin ruuassa niin kuin 10 miljoonaa, miten se nyt sanoisi, keskivertosittari myy maito-osastoa sen verran, tai iso sittari, mutta yhtä kaikki se on kiinnostava konsepti, ja toinen vastaava on ruokaboksi, joka tekee niin kuin sitten taas niitä ateriakasseja. Mutta se on just vähän haasteet ruuassa niin kuin helppo saada se 10 miljoonaa sieltä sun täältä, mutta miten tämmöiset konseptit, miten niistä saataisiin kasvatettua, niin kuin kuitenkin sanotaan, että 200 miljoonaa, niin ei se ole vielä edes niin kuin Fiksu Ruuan, tämä ruotsalainen verrokki Matsmart, niin se taitaa olla 200 miljoonaa. Ja sama ruokaboksinkin ruotsalainen verrokki on niin kuin sadoissa miljoonissa, mutta että miten niitä saisi kasvatettua sitä, että olisi niin kuin merkittävämpi osa. Toki se vie aikaa, että ruokakaupassa mikään muutos ei tapahdu niin kuin vuodesta tai 2. Ennen kvartaalit on vähän pidempiä. Joo. Miten tuohon ruokakaupan tai tuohon ruoaverkkokaupan, miettii varmaan se yksi iso haaste on se logistiikka, eli se, että millä sitten se kauppakassi toimitetaan sitten sille kuluttajalle.
Mä itse asiassa, se on niin mun mielestä oikeastaan ratkaistu. Onko se jo ratkaistu? No Oda on esimerkiksi osoittanut, että sen pystyy tehdä tosi tehokkaasti. Mutta siellähän on erilaisia malleja, eli siellähän on sitten taas, että joko ihminen toimittaa niitä suoraan, sitten on tullut SL on näitä robotteja, jotka toimittelee niitä. Milloin tulee droneja, mitkä toimittelisi jonnekin. Että mä uskon kuitenkin, että se varmaan kehittyy. Onko se, mutta... No sanotaan, että ihan niin kuin kaikessa, kyllähän ihmisen liikkumisessakin ensin mennään polkuautolla, kolmipyöräisellä ja sitten ruvetaan pyöräilemään ja sitten joku ottaa moottoripyörää ja sitten mennään autolla. Ja joku lentää sen jälkeen. Niin kuin, tavallaan se, että mitä koronassa näki hirveästi, että otettiin vaan myymällä, ruvettiin keräämään, ehkä oli joku keräilypääte jopa, ei tarvinnut printata mitään ja ei tarvinnut mennä kassan kautta, mutta sittenhän niitä vietiin taksilla niin kuin pahimmillaan, mikä ei ole ehkä ihan optimaalista. Niin se on niin kuin, sehän on hirveän helppo aloittaa, että kun sulla on myymälä, niin sieltä on kerätty vuosikymmeniä, että kyllähän niitä jo 7-8-luvulla toimitettiin, mutta se ongelma on, että tietenkin sitä mukaan, kun se toiminta kasvaa, niin sitten sen ongelmat kasvaa. Että kun se, sanotaan, että nyt silloin keskoaikanakin puhuttiin ehkä niin kuin 100-200 tilauksesta, niin sehän oli tietenkin se myymälä muutenkin tupaten täynnä väkeä. Niin sitten ne kerääjät jonotteli siellä, niin kuin, että pääsisikö pääkäytävän yli. Jokainen, joka on tehnyt mitään niin kuin vähän teollisempaa prosessia, ymmärtää, että se ei ole niin koko optimaalista. Että kun sitten taas niin kuin ruokakaupan logistiikassa siellä alkupäässä mietitään, että miten me voidaan minimoida, että tähän kosketaan mahdollisimman vähän tähän tuotteeseen, tai että niin sitten tuolla niin kuin sitä hinkataan ja veivataan, ja se on niin kuin hyvin hidas prosessi. Niin sitten tietenkin S on nyt tehnyt sen, että he on siirtänyt osan keräilystä ja kesko yhdessä myymälässä näin niin kuin MFC puhutaan, Microfulfillment Center, että se on niin kuin hypermarketin kylkeen alle taakse jonnekin osaan, on tehty laajennus tai muuten tämmöinen robotti, joka kerää sitten niin kuin 5-6 kertaa nopeammin, mutta se taas tulee haasteet, kun se ei pysty käsitellä kaikkia niitä tuotteita. Niin sitten osa kerätään käsin, osa kerätään sen robotin vierestä ja osa kerätään myymälästä, eli se sama tehottomuus jatkuu. Mutta se kuitenkin vie sen niin kuin seuraavalle tasolle. Mutta sitten se äärimmäinen on tietenkin sit se, että pystytään niin kuin 6 hypermarketin myynti puskee yhdestä peltihallista käytännössä, joka on sitten niinku A, halvempi rakentaa ja B, halvempi operoida, vaikka se kotiin kuljetus niinku lasketaan mukaan. Mutta kaikki taas kerran tyssää siihen, että se Oda ostaa niin hirveän kalliilla sitä tavaraa, että se vaan niinku lähtöasetelma on niin eri tasolla. Ja se muuttuu vaan ajan kanssa. No, mietin, miten kesko pystyy kauppiasvetoisella mallilla ratkaisemaan, ikään kuin S:hän pystyy tekemään alueosuuskunnalle oman keräilykeskuksen ja näin, mutta sitten K:lla voi olla vähän haasteita sen kanssa, että se pitää... Se on ratkaissut sen aikaisemminkin, eli niin kuin sanottu, tämä ei ole ensimmäinen kanavamuutos tai tämmöinen konseptimuutos, ja mä oon yleensä tykännyt käyttää sitä, kun kysytään, että mistä tämä johtuu, ja mä itsekin ajattelin aikana, että tämä on, niin kuin, että tämä on kuluttaja niin kuin sukupolvikysymys. Mun isovanhemmat kävi tietynlaisissa kaupoissa, mun vanhemmat rupesivat käymään hypermarketeissa ja ehkä mun lapset sitten ostaa verkosta tyyppisesti, mutta sitten siellä Englannissa, kun oltiin, kun siinä niin kuin instituutissa tai se mikä tutkimusryhmä, missä mä olin, niin he tuntee Suomen hyvin ja he on tehnyt S-ryhmän kanssa varsinkin paljon. Niin sitten ne kysyvät, että onko mä koskaan ajatellut, että mitä jos taisi johtajien sukupolvikysymys. Koska Englannissa esimerkiksi Tesco, joka on paikallinen markkinajohtaja, niin siellä uusi sukupolvi nimenomaan tuli ja modernisoi sen, vei sen hypermarket-maailmaan, tai siellä puhutaan niin kuin supermarketeista. Mutta ja Suomessa ensimmäinen hypermarketti on rakennettu vuonna 70. Mutta kuitenkin sitten vielä vuonna 90 se oli vähän semmoista niin kuin näpertelyä. 80-luvulla sitä rakenneltiin pikkuhiljaa, mutta ei kukaan siihen niin kuin uskonut tosissaan. Tai jos puhutaan niin kuin isot supermarketit, hypermarketit, niin kuin ison koko luokan ruokakaupan. Mutta sitten S-ryhmä, joka oli konkurssikypsä, niin se löi kaikki paukut. Kun ne ei voinut haastaa keskoa muissa asioissa, niin ne löi sitten isoihin konsepteihin paukkunsa. Rupesi rakentaa S-markettia Prismoi. Ja pyyhki tavallaan niin kuin kilpailijoiden lattiaa sen jälkeen. Ja seuraavat 35 vuotta hässä on niin kuin kurmottanut markkinaa vasemmalta ja oikealta. Niin, että siinä on 2 toimijaa mennyt nurin ja sitten keskoon markkinaosuus on tippunut yli 10, noin melkein 10%. Että tavallaan se konseptimuutos toi S-ryhmän markkinajohtajaksi ja tässä on nyt sitten seuraava muutos käsillä. Mutta se, että kuka siihen haluaa lähteä ja S-ryhmälle esimerkiksi, kun S-ryhmän tämä niinku muutos alkoi, niin heille tuli uusi pääjohtaja, joka oli 45-vuotias, Jere Lahti.
ja Keskon pääjohtajat on perinteisesti vanhempia. En mä nyt sinällään halua sanoa, että se ikä, mutta että se kuitenkin vaikuttaa, että kun oot tehnyt työuran jonkun konseptin kanssa, että jos sä oot koko uran rakentanut hypermarketteja, niin totta ihmeessä se on niin kuin paras konsepti. Ja sitten se verkkokauppa on tappiollista vähän turhaa pipertämistä. Turha lisää siellä. Niin, se on niin kuin, ja silloin niin kuin tietenkin, niin kuin mäkin näen maailman eri linssin kautta kuin mun poika, niin tavallaan se elämän kokemus tuo sen, että tulkitsee sen kautta. Ja se on sitten monessa asiassa hyvä, mutta tässä asiassa se on sitten vähän niin kuin rasite. Voiko täällä Suomessa nyt tulla semmoinen ilmiö oikeasti, että tulisi niinkö, no Oda nyt ei sitten ollut, mutta oikeasti, että joku tulisi nyt joku ulkopuolelta, joka oikeasti ottaisi vähän niin kuin markkinan, lähtisi tekemään eri tavalla vähittäiskauppaan. No siis jollain aikavälillä, mutta sanotaan, että tällä hetkellä se ei ole. Niin kuin seuraavien 5 vuoden aikana mä en näe, että mitään isoa voi tapahtua. Ehkä nyt se ei välttämättä ole hirveän helppoa. Niin, se vaatii aikaa, se vaatii rahaa, ja mutta sitten kun ne pohjoismaiset on isompia, niin sitten joku niistä varmaan jossain vaiheessa tulee Suomeen. Näetkö semmoista, kun olet tehnyt tutkimuksia? Onko miten suomalaiset kuluttajat, miten esimerkiksi tämmöisiä kauppauskollisia ne on, että onko tiedyt, että ne on K-kauppauskollisia tai S-kauppauskollisia? No on ne ainakin S-kauppauskollisia, eli kyllähän S-etukortti on tosi vahva. Että se, että S-etukortti palauttaa 5% ostoista, mikä on toki Ruotsissakin paikallisella osuuskaupalla, mutta se, että S-ryhmä on vielä tehnyt siitä niin valtavan hyvän, niin kuin vahvan brändin, niin onhan se semmoinen, että varsinkin niissä asiakasryhmissä, jos ostetaan paljon, eli käytännössä lapsiperheet, ehkä jotkut pienyritykset, muut, missä se niin kuin 900 € raja menee suht helposti rikki, niin kyllä se on tosi voimakas niin kuin sitouttaja. Toki Lidl on nyt niin kuin keikuttanut venettä sillä Lidl Plusalla, mutta Lidlissä 900 € kuukaudessa, niin saa kyllä aika monta kertaa käydä. Että se on sitten taas, sieltä tulee niin paljon halvempia tuotteita ostettuja, mutta sieltä ei vaan niin kuin löydä. Että kyllä se, niin kuin, kyllä se S-ryhmän valta siellä niin kuin pääasiakasryhmissä on tosi vahva. Ja voisiko se olla, että se vihreä kortti on niin kuin meille sama kuin Jenkeissä joku Amazon Prime-jäsenyys, että tavallaan se hoitaa niin vahvasti sitä, että se on se ensimmäinen paikka, mitä sä mietit, mistä sä ostat. Onko sulla vihreä kortti? On mulla vihreä kortti, mutta mulla on myös se musta kortti sieltä toisesta. Mutta sehän on vähän semmoinen, niin kuin, että siinä vaiheessa, kun perheeseen syntyy lapsi, niin sitten se vihreä kortti alkaa vetää. Et eihän se niin kuin opiskelija ehkä sinkkutaloudessa, niin jos katsoo niin kuin tilastokeskuksen näitä, että paljon ihmistä käyttää rahaa ruokaan, niin menee vähän hatusta, mutta sanotaan, että hehtaarina niin 300 menee ehkä niin kuin tuommoisessa 1-2 aikuisen taloudessa, kun sitten menee 600-700 niin kuin keskimäärin 2 lapsen taloudessa, ja monella menee niin kuin vielä paljon enemmän, että siellä niin kuin helposti päästään sinne ylimmälle tasolle, niin sitten se alkaa tuntua. Eihän se niin kuin 100-2, niin se on ehkä 10, 15, 20 €. Mutta sitten kun sieltä rupeaa tulee joka kuukausi 5-60, plus se tässä on niin osannut vetää. Niin, ja tässä on osannut vetää sen hintatason ainakin niissä tietyissä tuotteissa, että he voi mainostaa, että he on yhtä halpa kuin halvin ja selvästi halvempi kuin Kesko. Niin sitten tulee se, että miksi ihmeessä kävisi kun. Niin on se tosi vahva kokonaisuus, mitä ne on rakentanut. Niin ja siinä on se, että mun tyttö tuossa hankki ensimmäisen vihreän kortin ja se, että tästä joutuu maksaa. Mitä tämä on tämän kuin asiakasomistaja, että sä joudut maksaa sinne vähän, mutta sitten sä saat sen takaisin todennäköisesti jossain kohtaa. Että totta kai se ehkä vähän niin kuin sekin jo sitouttaa siinä sitten niitä uusia asiakkaita, että kun sä oot oikeasti joutunut laittaa sinne vähän rahaa kiinni. Ja tämähän on tietenkin tämä osuuskauppojen bonussysteemi ollut perinteisesti, niin kuin pankkimaailmassa nyt on nähty, että OPhan joutuu maksamaan joku jotain veroa, niin kyllähän se aina on kilpailijoita vähän hiertänyt. Ja varmaan sanon, että vähittäiskaupassa on ihan sama tilanne, että kyllä se varmaan on niin kuin Keskolla hiertänyt, että SL on kuitenkin tosi vahva toi. Ja onhan Plussa, se on kai ennen S-etukorttia perustettu, ja se on kuitenkin ihan yhtä niin kuin tunnettu brändi, mutta kyllä mä uskallan väittää, että kyllä se S-etukortti on paljon vahvempi. Joo, kyllä se. Joo, mulla K-plussakin. Niin se on kyllä useammalla, kun se on ilmainen. Sitten saa kahvipaketin vielä, jos ostaa se. Tai ottaa se. Ja hyvä. Se on niin kallista nykyään. Joo, se on niin aika hyvä. Jos saa kahvipaketin ilmaiseksi, niin se on, se on aika hyvä etu. Niin mä mietin tässä siitä, tuli vaan mieleen tämä mahdollinen uusi peluri. Mennään sitten, vähän puhutaan myös tästä Kiina-ilmiöstäkin, niin
siellähän on nyt tätä tiettyä roipetta alkanut tulla aika paljonkin ja sitten kuulemma on myös, ovat jossain vaiheessa tässä myös tuomassa ruokaa myös mahdolliseksi, että mitä sitten tapahtuu. Toivottavasti ei hirveästi, mutta mitä mielipiteitä tai ajatuksia siitä? No siis Temu tai heidän emoyhtiö tai Pinduoduo, niin nehän jossain vaiheessa silloin, mä muistan kun mä tutustuin siihen ekan kerran vähän ennen koronaa, ja se oli tietenkin suomalaiset kaikki oli hirveän kiinnostuneet silloin siitä, että sitä oli niin kuin kiva kertoa, että tämmöinen jännä kiinalainen firma ja enää siitä ei kannata kauheasti puhua, mutta ehkä se, niin kuin, että niillä on ollut elintarvikkeita aina, enemmän tai vähemmän, niin kuin, että saa tilalta suoraan ja niin kuin markkinapaikka. Ne jossain vaiheessa yritti jopa suoraan myydä niin kuin että he niin kuin on ruoan kauppias, koska ne tajus, että siellä on tosi paljon volyymia, mutta siitä ne on luopunut, että ne on niin kuin säilynyt markkinapaikkana, mutta kyllä se tietenkin, siis sit se on niin kuin Amazon. Eihän siinä ole sitten niin kuin suurta eroa, että jos heillä on Euroopassa varasto, jolla he pääsee sen tulliongelman kiertämään ja sitten saa erilaiset toimitusnopeudet, niin sitten se ero Amazon Marketplace on niin aika häviävämpiä. Niin toki sitten siinä on luultavasti se, millä Temu voi erottua, että sitten kauppiaiden tarvitsee maksaa vähemmän niin kuin erilaisia maksuja. Et Amazonihan se on vähän niin kuin tuntuu karameen käsistä. Että jossain niin kuin jotain spekulointia, että se voi olla 50% tai enemmän hinnasta, mitä joudut maksaa Amazonille. Niin siinä Temu tietenkin voi sitten niin kuin luoda kilpailuetua niin kuin jälleen myyjien suuntaan. Että sitten onkin pienemmät komissiot. Mutta sanotaan, että Amazonhan on viimeisen 15 vuotta ne on raivokkaasti yrittänyt löytää tapaa myydä ruokaa. Et ne on rakentanut ruoaverkkokauppaa, ne on ostanut ruokakauppaketjuun, ne on rakentanut erilaisia omia ruokakauppoja ja se on niinku varmaan nyt tietenkin AI-investoinnit oma lukunsa, mutta niin kuin muuten niin se on ylivoimaisesti suurin investointi, mitä Amazon on ikin tehnyt, niin kuin kaikki se, mitä se on ruokaan laittanut, eikä se ole edelleenkään mikään niin kuin iso juttu niin kuin heidän liiketoiminnassaan. Samaa hengenvetoa, että olisi hiljattain just, oliko se viime osavuosikatsauksen yhteydessä sanoa, että heillä on niin kuin päivittäistavaraa, että kun otetaan tämä niin kuin elintarvikkeet ja sitten tämmöiset niin kuin kosmetiikkapaperit, kaikki nämä, niin se on 100 miljardin bisnes. Sitten kuitenkaan niin vähän on. Toki se Amazonin 500-600 miljardia, niin siitä se nyt ei ole niin kuin suurin kategoria, mutta että se on niin kuin merkittävää liiketoimintaa, mutta se on varmaan enemmän sitten semmoista, niin kuin mä sanoisin, että se on vähän niin kuin Tokmanni-tyyppistä, että siellä myydään kosmetiikkaa, papereita, että kyllä se tuoreen ruoan osuus on tosi pieni Amazonilla, että kun se tuore ruoka on niin eri bisnes sitten, ja sitten se on tuommoista niin kuin erilaista täyteostamista, että ostetaan pesuaineita, papereita, keksipaketteja, tällaisia, jotka säilyy hyvänä. Ja sitähän Temu voi sitten haastaa oikein niin kuin hyvin. Mutta se olisi nimenomaan niin, että jos Temu alkaa tarjoa elintarvikkeita markkinapaikassa, niin se tarkoittaa sitä, että elintarvikevarastot ovat silloin EU:n puolella. Joo. Ja ne on kuivatavaraa pääsääntöisesti. Vaikea kuvitella, että siellä olisi mitään tuorettua. Koska niistä tulee, tietenkin säädökset on hyvin erilaiset, lämpötilakäsittelyt on hyvin erilaisia, pakasteet nyt tietenkin kaikista pahimmillaan, että se vasta kallista onkin. Pystytäänkö me tällä hetkellä tietää, voiko tällä hetkellä kuitenkin tulla Temusta elintarvikkeita suoraan Kiinasta? Sieltä nyt voi tulla vissiin ihan mitä sattuu. Eikö sieltä tule huumeitakin? niin. Ja kuinka paljon pystyy niitä tarkistamaan ja muuta? Eihän ne pystykään. Niin. Se on just se ongelma, että sieltä voi tulla siis ihan mitä vaan tällä hetkellä, mutta sanotaan, että jos ne nyt haluaisi vaikka suomalaisia tai ruotsalaisia niin kuin elintarviketeollisuuden niin kuin isoja brändejä, Marabou, Fazer, Taffel, tällaisia, niin tietenkin se kysymys ensimmäisen on, että missä vaiheessa Temu on semmoinen niin kuin asiakkaiden mielissä sellainen toimija, että Fazer vaikka uskaltaisi mennä sinne. Mutta sanotaan, että sekin olisi nyt niinku ratkaistu. Niin. Tai jollain tavalla se varmaan löytyy jo siellä. Niin, no joo, sekin on totta, että kyllähän Amazonkin kielsi Niken kengät, mutta niitä myytiin silti hirveästi. Tai sen näköisiä. Niin. Suklaata Fazerin kuorilla. Että markkinapaikkaahan sä et voi oikein niinku estää. No tietenkin aina se markkinapaikan järjestäjä voisi estää halutessaan, mutta harvoin ne haluaa. Ja sitten taas jälleenmyyjähän ei voi oikein millään estää sitä, että joku 3. tai 4. osapuoli niin sit löytää tavan myydä niitä tuotteita. Mutta varmasti tulee tekemään sitä se, että missä määrin se tulee kasvaa. Että kyllähän Temun se vahvuus tällä hetkellä on se, että kun se on hirveän halpa, niin muuten onko se sitä enää sitten, kun se on tullitoiminnan parissa, on EU-alueella, siellä on ne eurooppalaiset tuotteet, joissa on ne brändihinnat, niin
ei se Fazer tuo ole niin halpaa. Fazerin sininen niin kuin Temun kautta ei ole, niin kuin, mitä se nyt maksaa sitten tällä hetkellä, niin siitä 10%. Mutta ehkä se Temun niin kuin suurin, en tiedä mikä olisi oikea adjektiivi, ansio ehkä on kuitenkin, että mäkin olen niin kuin puhunut paljon erilaisten, varsinkin käyttötavarapuolella ihmisten kanssa, jotka on niin kuin tehnyt Kiinaa kauppaa, tai siis tuonut tavaraa Kiinasta ja niin kuin erilaisia omia merkkejä, niin kyllähän ne kaikki koko ajan on puhunut sitä, että kun sieltä osaa tehdä oikealla tavalla, löytää oikeat myyjät tai valmistajat, niin sitä pystyy niin kuin tehdä tosi kannattavasti. Joo. Ja Temuhan on tehnyt sen vaan läpinäkyväksi. Et se on niin kuin oikeasti tosi halpaa tavaraa. Mutta eli Temusta on kuitenkin mahdollista löytää myös hyviä tuotteita. Siellä on ihan toimivia tuotteita. Toki vähän samaan tapaan kuin, että lentokone tippuu taivaalta, niin sitten ihmetellään, miten niin paljon kuolee, mutta sitten autoilus kuolee paljon enemmän. Eli että sitä ei niinku tavallaan kiinnitetä huomiota, että siellä varmaan se nyt voi tunnustaa meidän vastusteluista huolimatta poikatilaa siellä niinku suht liian usein. Niin kyllä siellä niinku, on siellä välillä jotain, mikä ei toimi niin hyvin, mutta monet asiat on ihan täsmälleen samanlaisia kuin ostaa suomalaisesta kaupasta. Siinä ei ole vaan oikein mitään pakettia ympärillä ja siinä ei ole mitään brändiä myöskään. Mutta kyllähän ne, niinku, se Temun ideahan on, että se, niinku, tai Pinduoduon idea, eli Temun emoyhtiön. Temuahan ei ole Kiinassa, vaan siellä on Pinduoduo. Niin se idea on, että tehdas voi suoraan itse listata tuotteita. Kun Amazonilla, jos sulla on tehdas, niin sitten sä löydät jonkun jälleenmyyjän, joka listaa sinne markkinapaikalle sen, tai pahimmassa tapauksessa jonkun tukkuri, joka on jollain jälleenmyyjä, joka ostaa tehtaalta. Eli Amazonilla on niitä portaita enemmän. Tuossa on yksi hollantilainen linkkaris-analyytikko, joka tekee paljon semmoista. Se niinku on löytänyt Temusta, Sheinistä ja Amazonista ihan täsmälleen saman tuotteen, mutta sitten se on Temus ihan merkittävästi halvempi kuin Amazonille esimerkiksi, koska siellä on niitä väliportaita. Et se on niinku tavallaan sitä klassista, että cutting out the middleman, niin sitä Temu on tehnyt tosi tehokkaasti. Mä en nyt siis mitenkään yritä puolustella sitä niinku tuoteturvallisuus ja muita alvia ja muita kysymyksiä, mutta on tässä mun mielestä myös se elementti, että niinku, tämmöisen niinku länsimaisen kaupan on myös syytä katsoa peiliin siinä, että ne on elänyt nyt aika niinku hyvää aikaa siinä, että ne on voinut löytää tehtaan, joka tekee niinku törkyhalvalla suht 2 kyseenalaista laatua, ja sitten ne pistää siihen vaan tosi tuhdit katteet, ja sitten sitä myydään niinku hyvänä omana merkkinä tai jonain muuna. Ja nyt sitten aina kaupalla on ollut tahoja, jotka löytää tapan myydä halvemmalla, eikä Temu tuo ole viimeinen. Onko mitään, jos nyt miettii, onko sulla mitään vinkkiä antaa, eli jos nyt lähtee vaikka Temusta etsiä tavaraa, onko jotain, että miten sä voisit niinkä mahdollisimman varmasti saada hyvän tuotteen? Niin sitä pitäisi kysyä mun pojalta, ei multa. No niin. Mutta mä en osaa sanoa, että miten, että mä en tunne sitä siis silleen hyvin, mutta ja mä en toisaalta usko, että vaikka AliExpressistä tai näistä, niin mä luulen, että se on aika samantyyppistä tavaraa. Ja se on enemmän, että joku aina löytää porsaanreijän, ja Amazonilla oli esimerkiksi omat porsaanreikänsä, miten se kiersi osavaltioiden veroja 90-luvulla, ja sitten se vaan löydettiin tapa hallita sitä, ja tietenkin kun ne kasvoi, niin niitä oli pakko myös mennä eri osavaltioihin. Mutta sehän on niinku viranomaisen tehtävästä aina löytää niinku tasainen pelikenttä kaikille. Mutta joo, siinä on omat haasteensa siinä monella tavalla siinä Kiina-ilmiössä, mutta niin ehkä vielä se, mikä on omalla tavallaan vähän hassua, että kun aina puhutaan, että se on kamalaa, kun sieltä ostetaan niin kauheasti, niin vähittäiskauppahan elää siitä, että ostetaan enemmän. Et se on ihan sama logiikka kaikessa, se on vaan tietenkin siellä on ne tietyt ongelmat siinä Kiina-kaupassa. Niin ne tulee kauemmin, tai ne tulee sieltä samasta paikasta, mutta ne tulee pienemmissä konteissa. Ja sitten tietenkin se, että siellä ei ole sitä tuoteturvallisuus, kierrätys, alvi, kaikki nämä niin kuin elementit puuttuu. Eihän niitä kammakatti nää. Niin. Just näin. Mutta sitten tuossa mä luin, että osa siitä, että se pakettien määrä Kiinasta on niin räjähtänyt käsiin, johtuu siitä, että niitä on tilastoitu eri tavalla, että niitä ei tilastoitu paketteiksi aikaisemmin, vaan ne on tullut kirjeenä nämä pienet kamat. Koska niitä oli uutisissa silloin, oliko se nyt syyskuussa oli just siitä, kun uutisoitiin, että se on niin räjähdysmäisesti kasvanut se pakettien määrä. Mutta se ei ilmeisesti ole koko totuus, vaan se on nimenomaan siitä tilastoinnista. Mä en tiedä, onko se näin? En tiedä, täytyisi vähän tutkia sitä. Taisi olla Jouni Vahalahti, joka siitä oli kirjoittanut. Joo. Että oliko se vain tietty näkökulma siinä huomioitu siinä uutisessa? Kyllä.
Mutta pitäisikö vaihtaa muutama sana siitä halpakaupasta, nyt kun päästiin Kiinan kautta kiertää tänne Suomeen takaisin. Kyllä, että sä oot kirjoitellut paljon siitä, että se on se, joka nyt kasvaa, tämä halpakauppa, niin no, en tiedä, mitkä siellä on taustalla, mitä sä näet, ja tuleeko se kasvu niin kuin jatkumaan, ainakin Puuilo vissiin panostaa nyt hirveästi siihen kasvuun, ja takoo kun rautaan kuunnella, mutta miten sä näet sen, jos sä kiteytät vähän, että miten se halpakauppa tällä hetkellä, miltä se näyttää. Ja... No varmaan halpakauppaa on tietenkin muodossa tai toisessa ollut niin kuin iät ja ajat, ja kyllähän jo 90-luvun lamassakin puhuttiin, kuinka kirpputorit niin kuin heräs henkiin, ja että se niin kuin talouden vaikeina aikoina se kuluttaminen muuttuu ja ostetaan vähän vähemmän, ja halpakaupassakin on hyvä tunnistaa, että niin kuin he ei ole välttämättä pelkästään halpa, vaan me hyvät niin kuin matalan hintapisteen, ne hyvin halpoja tuotteita. Että se, että myyt sen niin kuin 50 takkia tai 15 euron takkia, niin se on niin kuin, ja se voi olla ihan sama hintainen niin kuin kilpailijoilla, mutta se 15 euroa on niin kuin halvempi. Niin, mutta se on nyt kasvanut, mutta tietenkin siellä yksi iso ilmiö on se, että Tokmanni on ostanut itseensä, niin kuin siihen on imetty paljon eri ketjuja, niin kuin halpakaupan toimijoita, ja Tokmanni on muutenkin kasvanut tosi voimakkaasti, ja se on niin kuin noussut käytännössä niin kuin, suurimmaksi niin kuin käyttötavara erikoiskauppiaaksi, että jos Kesko S, Lidl ja Alko jätetään pois, niin Tokmanni on kuitenkin siinä niin kuin suurin. Puuilo on kasvanut nopeasti, Motonetti on kasvanut kovaa. Onko Motonetti halpakauppaa vai autoilevan ihmisen tavallisesti? Halpahallikärkkäinen. No halpahalli ne ei ole juurikaan kasvanut. Et se on ollut aika niinku tasasta. Et se on varmaan nimenomaan tämä Tokmannin kasvu on niinku vaikuttanut halpahalliin. Sama vähän niin kuin Keskisen kyläkauppa. Se on aika semmoista niinku junnannut. Keskinen, eikö toi Kärkkäinen kasvo koronaan asti, mutta nyt pari viime vuotta on ollut aika tasasta. Mutta selkeästi on kuitenkin jo kasvanut isoa mittaluokkaa, että puhutaan niinku Puuilon kanssa samasta mittaluokasta, mutta Puuilo on ihan eri kertaluokassa niinku kasvussa ja kannattavuudessa. Mutta ehkä se niinku isoin asia on nimenomaan tämä Puuilon niinku voimakas kasvu. Ja siinä on tietenkin harvinaisen hyvin tehokkaasti johdettu organisaatio. Siellä on aika selkeä se konsepti. Ne tekee, niin kuin ne ei pyri olemaan kaikkea, vaan ne tekee sitä, miten sanoisi, Suomen Tractor Supply, eli Tractor Supply on Jenkeissä tämmöinen niin kuin, vähän samantyyppinen konsepti, ja se miksi me sen nostaa esiin, että kun he puhuu niin kuin, hirveän vahvasti mainonnassaan niin kuin for the life out here, eli se on kaikille, jotka haluaa lähteä suurkaupungeista. Et se ei tarvitse olla mikään maalainen, jolla on traktori, mutta se on ihminen, joka asuu niin kuin maaseudulla heittomerkeissä, eli Suomessa Kehä kolmosen ulkopuolella niin kuin tyyppisesti, ja ei asu kerrostalossa, vaan asuu omakotitalossa ja on kesämökki ja niin kuin tekee kaikkea tällaista. Sehän on se Puuilonkin kohderyhmä, että he ei pyri olemaan niin kuin Eirassa tai Punavuoressa, vaan he on nimenomaan niin kuin omakotialueella, kesämökkejä, tämän tyyppistä. Ja he on mun mielestä pitäytynyt tosi hyvin siinä, että he ei ole lähtenyt niin kuin laajentua kaikkea mahdollista muuta, mikä olisi tuonut tietenkin lisää kasvua, mutta olisi sotkenut kauheasti kaikkea tekemistä. Tokmannihan on taas sitten enemmän ehkä mennyt siihen suuntaan, että ne myy kaikkea mahdollista. Ja se on mahdollistanut sen, että ne pystyy kasvaa kannattavasti, ja sitten se, että kun niillä on niin valtavan tehokas se, niin kuin kulut on tosi pienet, niin ne pystyy myydä suht matalalla myyntikatteella, mutta tehdä hirveän tuloksen. Että jos vertaa niin kuin pääkilpailijoihin, niin Rusta esimerkiksi ja Klaus Olsson, niin ei nyt ihan 50% parempi kate, mutta Puuilolla on niin kuin 50-100% parempi tulos. Ja se tulee nimenomaan siitä kulujen niin kuin osuudesta. Yes. Sitten vielä markkinoivat ja saavat semmoisia korvamatoja aika. Ja heti rupesi soimaan päässä. No sekin on ilmeisesti niin kuin suht matalalla budjetilla tehty, mutta se on sitten tehty hyvin. Ja siis se, mikä heillä mun mielestä näkyy kaikesta läpi, ihan kun puhuu heidän niin kuin johdon kanssa ja niin kuin katsoo heidän niin kuin semmoista visuaalista ulkoasua, niin he ei pyri olemaan niin kuin pikkutakki päällä ja niin kuin kravatti kaulassa, vaan enemmän flanellipaita päällä. Että se niin kuin kaikki henkii sitä. Että siellä ei niinku pyritäkään korostaa, että tämä on korporaatio, jos niinku paljon rahaa vaan. Että kaikki on niinku viety siihen niinku tekemiseen. Ja se on tietenkin tosi mielenkiintoista nähdä, miten se sitten toimii Ruotsissa. Ja en mä nyt suoranaisesti näe mitään syyt, miksi se ei toimisi Ruotsissa. Vähän sama kuin Motonetti. Motonetilla on myös aika erilainen niinku monella tapaa, mutta erittäin niinku hyvin rakennettu konsepti. Ne on uskonut siihen,
että ne ei niin kuin lähde höntyilemään siitä niin kuin autoilevasta ihmisestä niin kuin mihinkään. Ja kyllähän se nyt näyttäisi, että se toimii Ruotsissakin. No, se on ihan kiva, että mekin joskus voidaan mennä sinne niin kuin vähän vallottaa markkinaa. Joo. Kaikki ketjut on tullut tänne. Ja musta se on nimenomaan niin kuin se Motonetin ja nyt ilmeisesti sit Puuilon, että Tokmannihan meni ja osti ruotsalaisen ketjun. Se on aina, tai Kesko ostaa hirveästi. Se on siinä ei mitään aito meneminen. Niin, että siinä ei mitään pahaa, että sä ostat firma, toki siinä on riskejä, mutta se, että niinku, ne nimenomaan näyttää, että ne uskoo siihen, mitä ne tekee Suomessa ja lähtee viemään sitä. Ja se on tietenkin paljon tehokkaampi niinku organisaation näkökulmasta, että sä teet sitä samaa juttua, vaan useammassa kaupungissa, jotka nyt sattuu olemaan eri maissa. Ja se on niinku se tapa, millä ruotsalaiset perinteisesti. Ja ne tekee hyvän konseptin ja sitten ne monistaa sen, niinku, ei niille ne rajat nyt ole sinällään. Niinku se on ihan epäolennaista, onko se Oslo, Helsinki vai Göteborg tyyppisesti. Niin sitten ne vaan niin kuin monistaa sitä tehokkaasti. Ja varmaan menevät siinä monikanavaisella mallilla myöskin sinne. Eikä ole varmaan sattumaa, että Motonetissä se Brumanin johdoshan on siis Klaus Uusholm osaamista. Sitä niin kuin ja Stadium, että sitä ruotsalaista osaamista on nyt vihdoin niin kuin valunut suomalaisiin organisaatioihin. Ja ehkä erityisesti, mikä musta siinä on ollut hieno seurata, että se niin kuin itseluottamus. Että kun suomalaiset on perinteisesti, no mitä me nyt Ruotsissa, että eikö ne nyt osaa se niin kuitenkin, niin että miksei mekin tyyppisesti. Että kun nyt me pystyttiin XXL ja Stadium ja Klaus Uusholm tuoda Suomeen, niin ei se ole siinä kummempaa. Samaa puuroa ne syö. No. Se on just näin. Kyllä. Hei, meillä alkaa pikkuhiljaa tässä aika loppumaan. Siis niin kuin tässä huomattiinkin tässä näin, niin juttua ja aiheita löytyisi Harrin kanssa vaikka kuinka oikeasti. Mä mietin tämmöistä loppuyhteenvetoa. Saat myös esittää sinne mitä haluat, mutta ajattelin tämmöistä, että miten sä näet, jos katsotaan vähän kristallipalloa, Arhin kristallipalloa 10 vuoden päähän. Jos me mietitään nyt Suomessa verkkokauppa, vähittäiskauppa, minkälainen kenttä meillä on siinä olemassa? Tämä menee kaikki nauhalle. Niin. Joo, katsotaan sitten. Ja sitten katsotaan 10 vuoden päästä, kuunnellaan, miten se on. Vähittäiskauppa yleisesti, missä, niin kuin, oliko se 10 vuoden verkkokauppa on? Minkälainen? No se riippuu osittain tuurista, että jos ajattelee, tämä on nyt vähän huono aasinsilta, mutta jos ajattelee tätä Ruotsin apteekki-ihmettä, eli siellähän 1/4 jo apteekkimyynnistä verkossa, niin sehän on hyvin pitkälti sattumaa. Vähän niin kuin Suomessa tietenkin verkkis on. Se on sattumaa, että Samuli Seppälä nyt sattuu. Niin siellä Adlibriksen perustaja oli myynyt Adlibriksen, markkina vapautettiin, hänellä oli rahaa ja aikaa, hän ei oikein tiennyt, mitä tekisi, kun eläkkeelle viitiin jäädä. Niin sitten hän osti verkkoapteekin ja hän on ajanut sen markkinaverkkoon, koska sitten muiden on ollut pakko tulla perässä, kun hän on myynyt isoa valikoimaa halvalla ja nopealla toimituksella. Mutta ihmeessä asiakkaat ostaa sitä. Että jos Suomessa sattuu niin kuin joissain asioissa vähän niin kuin hyvä tuuri. Toki meillä on Verkkis, joka puskee paljon verkkokauppaa. Meillä on muutamia tämmöisiä kivijalkatoimijoita, Kärkkäinen, Ikea, Musti ja Mirri, jotka on niin kuin omilla sektoreillaan merkittäviä, mutta onhan suomalaiset verkkokaupat tosi pieniä verrattuna ruotsalaisiin. Et Suomen niin kuin suurin puhdas verkkokauppa, jos ei Verkkistä lasketa, niin on kai Finnish Design Shop, joka on niin kuin 60 miljoonaa, kun Apotea on Ruotsissa 600 miljoonaa. Niin siinä on niin kuin tietty ero. Ja Verkkiskin on kuitenkin 300 jotain miljoonaa verkossa, että se on niin kuin selvästi iso. Mutta että jos nyt tämmöiset jättää, niin kyllähän se siirtyy väkisinkin kuluttajan niin kuin käyttäytymisen myötä, että ihmiset ostaa pikkuhiljaa enemmän, mutta että sitten jossain vaiheessa tulee joko niin kuin, että aika on kypsä ja sitten vähän niin kuin sattumalta tulee tämmöinen niin kuin hyvä tuuri, niin kuin tämä nyt oli tämä Apotea, että joku sitten ottaa siitä kiinni. Että kyllä siihen joku aina tarttuu, niin kuin markkinataloudesta aina löytyy joku yrittäjä, mutta että onko se sitten 10 vuoden sisällä, kun jotain isompaa tapahtuu. Et tietenkin tämä niin kuin Voltin ja Verkkiksen pikatoimitukset on osoittanut, toki myös Voltti ja K-Market, mutta erityisesti tämä Verkkiksen pikatoimitus on lähtenyt niin lujaa kasvuun. Ja se on nimenomaan ainakin Helsingin alue niin tehokkaasti myös laajentanut sitä se myymälän niin kuin vaikutusaluetta, niin voihan olla, että sitten muutkin löytää tällaista ja sitten kun tulee sinne oikeanlainen paine, niin sitten se rupeaa kirittämään enemmän. 10 vuoden sisään Suomessa saattaisi olla jo Amazoni, joka on tuomittu Ruotsissa epäonnistuneeksi, mutta on kuitenkin Ruotsin 5. suuri verkkokauppa jo. Ja
he ei ole niin sinällään oikeastaan edes aloittanut vielä, niin kuin heille 5 vuotta aikaa. Se onkin muuten mielenkiintoinen nyt tämä Amazonia oikeasti rantautuminen Suomeen, koska sehän oikeasti muuttaa varmasti kilpailuasetelmaa. Mitä luulet? No siis Amazonissa on ehkä niin kuin kilpailun näkökulmasta se ongelma, että kun ne on niin hirveän pitkäjänteinen firma, että Ruotsissakin on tuomittu monen kertaan, että ihan epäonnistunut, ei mitään hätää, antaa olla. Nyt ne on 5. suurin ja varmaan 5 vuoden sisällä ne on sitten niinku 2 suurimman ehkä suurin. Ja ottaa huomioon toki vähän eri markkinat, mutta nämä niinku heidän ensimmäiset ulkomaan markkinat, eli Saksa ja Englanti, niin Englannissa Amazon ei ole suurin verkkokauppa, vaan se on ylivoimaisesti suurin käyttötavarakauppa. Se on tuplasti, tai niinku yhtä iso kuin paikalliset Stockmannit, eli Marks & Spencer ja John Lewis yhteensä kivijalassa, niin se on niin kuin ylivoimaisesti isoin erikoiskauppias. Ja siellä ne on ollut nyt sen 25 vuotta, mutta varmaan kun on Ruotsissa ollut 20 vuotta, niin kyllä ne on aika isoja. Australian ne meni 2 vuotta aikaisemmin kuin Ruotsiin, ja se on saman kokoinen markkina kuin Pohjoismaat, niin siellä ne on kai 2 miljardia tällä hetkellä. Pohjoismaissa 2 miljardin myynnin pääsisikin jo sitten niin kuin Stockmanni taitaa olla Pohjoismaiden suurin, niin kuin Pohjoismaiden myynnin toki Ikea ja Henkkamakka on niin kuin globaalisti isompia, niin kyllä sillä 2 miljardilla olisi jo sitten aika kärjessä. Mutta onko niille 10 vuoden, sä näet, että ei mitään semmoista dramaattista ei välttämättä tapahdu, että enemmänkin, että se vaan sitten vaan esimerkiksi verkkokaupan osuus se vaan vähän se kasvaa tasaisesti, niin. Joo, ja siis joo, kyllä jälkeenpäin sitten jossain vaiheessa joku huomaa, että hetken, että tämähän oli aika dramaattinen. Eihän Suomessa kukaan ajattele 90-luvun ruokakaupassa dramaattisena muutoksen, mutta sehän oli ihan hurja muutos, miten S-ryhmä tuli ja pesi kaikki. Aivan. Ja S-ryhmä oli kuitenkin vuonna 90, niiden markkinaosuus oli 15%. Ja nyt se on kohta 50. Joo. Siinä meni 35 vuotta. Niin, ja tuossa ennen olisi kunnon konsultti, jos mä mainitsin sitä aita vielä kerran tähän loppuun, että jos puhutaan ennustuksesta, niin kukaan ei tiedä, miten se tulee oikeasti muuttamaan tätä pelikenttää, mutta varmaan se niin kuin, nyt se on mahdollista ostaa ja maksaa AI:n kautta Jenkeissä ja kohta se on mahdollista Suomessakin, niin tämä varmaan tulee. Se tekee sulle ruokalistat ja tekee sulle tekee kaikki. Se missä määrin se tulee niin kuin poistamaan ja syrjäyttämään versus, että sitten perinteiset toimijat pystyy hyödyntämään sitä ja se muuttaa heidän toimintaan, niin sitä mun on niin kuin ihan mahdoton arvioida. Ja mä oon hirveän varovainen aina tuossa, kun mä siihen väitöskirjaan sitä Englannin ruoaverkkokauppaa luin. Ja siinäkin tosi monet näki, että internetistä tulee niin kuin merkittävä asia. Monet ei nähnyt sitäkään toki. Ja sitten se, että miten siitä tulee, niin se muuttui aika monta kertaa matkan varrelle. Et ensinhän se oli niin, että soitetaan puhelimella ja sitten se toimitetaan. No sitten pikkuhiljaa tuli internetyhteydet, mutta kun ne oli hirveän hitaita, niin sitten tuli CD-romit. Et näin Teskolla ja muilla oli CD-rom ja sitten se annettiin asiakkaalle ja se katsoi sieltä valikoimaa ihan offline ja sitten se meni vaan nettiin. Niin kuin hakee hinnat ja lähettää sen tilauksen, koska sitten joku puhelinyhteys katkesi ja ymmärräksi. Että se maailma oli niin erilainen. Ne sitten jossain vaiheessa uskottiin, että se on TV-shop, koska se oli tietenkin yksi tapa, ja äly-TV tuli, ja niin kuin, että sitä kautta niin kuin jengi tilaisi, ja sitten jossain vaiheessa jengi vaan, no me ei nyt ole kuitenkaan, että se on sitten vaan tämä niin kuin internetti. Mutta että se niin kuin muuttui monta kertaa matkalle, siellä oli aina joku tuomiopäivä ennustaa, että tämä tulee ja vie kaiken, ja sitten toisin kävi. Mutta sitten taas toisaalta se on aika merkittävää liiketoimintaa tänä päivänä siellä monelle. Kyllä. Hyvä. Onko muuta? Ei varmaan muuta tässä kohtaa. Pitääkö meidän laittaa? Kyllä meidän pitää nyt pussiin. Joo. Ja kiittää Arhi kovasti vierailusta. Tosi kiitosia juttuja. Kyllä, fiksuja tyyppien kanssa aina kiva jutella. Että, siellä on paljon tietoa ja, tuosta puolesta. Että, kiva. Tämä juttu sitten ensi kertaa. Joo. Kyllä se tuut verran toiseksi. Sitten kun se AI on lyönyt leiriin, niin sitten joo. Kyllä 10 vuotta. Niin. Joo. Hei, kiitoksia tämmöiset pakolliset vilkutukset tonne kameralle ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Niin katsotaan sitten, kuka meillä on seuraavaksi vieraana. Ei vielä emme tiedä sitä itsekään. Näin on. Kiitos, hei. Kiitoksia.